No niin, nyt ollaan tehty ne kaikki 4 venytystä alkuunsa ja nyt tulee 7 eri sarjan kombinaatio, joka niin sanotusti sitten kehittää sitä lihasvoimaa sinne tenniskyynärpäälle. Tai ei nyt tenniskyynärpäälle, mutta tälle koko kädelle ja sen toiminnalle. Koittaa niin sanotusti palauttaa niitä toimintoja, mitä sillä kädellä on. Ja ensimmäinen on edelleen niin sanotusti venytyksiä, mutta on yksi osa niistä 7. Eli eka venytys on näin. Tästä. Tätä pidetään 30 sekkaa. Ja taas kertaa 3. Ja tälle toinen venytys on toistepäin. Näin. Ja käsi taas suorana. Ja 30 sekkaa tätä kertaa 3. Siinä on ensimmäiset. Sen jälkeen tulee monille ehkä tuttu. En tiedä miksi tässä on suositeltu käyttää jotain pulloa. Ja noin kilon painosta. Mulla on itsellä viinipullo, jossa ei ole enää viiniä. Tää on 0,75, eli tää ei ihan paina kiloa. Tää on ihan laitettu täyteen vettä. Ja tällä tehdään sitten, tätä voi istualteen vaikka tehdä. Eli tehdään ihan näin. 3 kertaa 15 sarjaa. Ja suosittelen aloittaa aika kevyellä painolla, vaikka puoli kiloa. Jos se tenniskyynärpää on tosi kipeä, niin mieluummin pienellä painolla. Sitten toistepäin, eli näin päin. Ja 3 kertaa 15 taas. Seuraava harjoitus. Otetaan vasara. Ja tehdään näitä kääntöjä, eli pronaatio ja supinaatio. Ja aluksi voi ottaa puolesta välistä vasaraa kiinni. Mitä pitemmältä täältä ottaa niin sanotusti alhaalta kiinni, sitä enemmän tää kanssa sitten tuntuu täällä. Ja näitä on itse tehnyt 2 kertaa 30 setin. Sen jälkeen yksi tehokkaimmista. Tää on tommonen paksukko kuminauha. Ujotellaan se sormien läpi. Mä niin teen jokaiselle sormelle tavallaan lenkin tästä aina. Pyöräytän kerran ympäri ja peukun ympäri vielä kerran, että sille ei ole missään millekään sormelle löysää. Sitten mä teen 3 kertaa 25 sarjoja. Ja mä venytän sormet niin kuin näin auki, niin kuin mä ottaisin palloa kiinni. Ja mä pidän tätä venytystä, eli kättä näin auki, 2-3 sekkaa. Ja 25 toistoa. Sen jälkeen mä otan aina 25 setin jälkeen, mä otan hetkestä kuminauhan pois, koska sormet tulee aika punaisiksi, violetin värisiksi, koska veri ei kierrä hyvin tai puristaa niin kovaa. Niin pienen tauon, kun mä pidän puoli minuuttia taukoa, minuutin taukoa, mä otan tän kumilenksu aina sormista pois ja kierrän se uudestaan paikoille. Ton jälkeen tulee tämmönen setti, eli ottakaa joku keppi, pistäkää siihen naru ja narun päähän. Taas ne suosittelee kilon painoa. Mä oon käyttänyt 2 kilon painoa aina heti alusta saakka. Ja pyöräytän tuosta kerran ympäri, että mä pääsen alulle. Ja sit mä lähden pyörittämään tätä kelaa niin kuin tähän. Mä kelaan tän ihan ylös saakka. Ja sitten kun tää lähtisi tulemaan tavallaan rullaan tästä itsestään alas, niin kun mä oon ylhäällä, niin mä koitan jarruttaa tätä ja mä kelaan tän tälleen alas. Ja mä 2 kertaa teen sen, eli mä kelaan sen rullalle tähän ylös. Ja 2 kertaa tullaan myöskin alas. Sitten viimeinen harjoitus. Ostin aikoinaan tämmösen Theraband Flex Bar lukee tässä. Maksaa muistaakseni joku 40. Tää on kumia, tässä on vähän vastusta. Tää voi katsoa ohjeen
tenniskyynärpääkädellä täältä alhaalta kiinni, toisella kädellä näin, tosta, käännetään niin sanotusti tosta vastusta, käännetään kädet näin, tällä tenniskyynärpääkädellä sitten päästetään niin sanotusti toi paine irti, eli sinne päin. Noin. No. Ja siinä oli nämä kaikki 7 harjoitusta.